Näinhän se on. Tämä on Leffa Tutka, analyyttiset amatöörit podcast. Tervetuloa mukaan. Minä olen Juuso ja vastaparina täällä jo tunnetusti toimii Saku. Terve Saku. Terve Juuso ja terve kaikki meidän kymmenet tai sadat kuuntelijat, jotka sillä niin, on tämä meidän uusinta jaksoa kuuntelemassa. Kyllä, kyllä. Mitä Saku? Joe Biden on Yhdysvaltojen uusi presidentti. Onko fiiliksiä? Äh. Ei ihan, ihan hirveästi enni, tota seurannut, vaikka aika mon, moneen päivän mylläkkä olikin. Ihan hieno homma, että yksi vanha valkoinen mies on heillä taas presidenttinä, että <coughs> et eihän siinä. Onneksi onneks, onneks. olkoon Joe Biden, on Joe, on Joe varma. en nyt halua olla millään tavalla poliittinen, yritän pyrkiä pois siitä, mutta äh, on Joe ehkä kuitenkin ehkä parempi valinta kuin Donald Trump. Joo, ei ole itselläkään ei ole tähän sen hirveämmin mitään sanottavaa, mutta netistä luin tosi hyvän kommentin, mikä kuvasti tätä tilannetta aika hyvin näiden kahden presidentin välillä, että onko siinä niin iso parannusta, että kun Joe Biden nyt valittiin, se on vähän niin kuin paskantas housu ja sitten vaihtaisi vain teepaajan. <tosimus> <tosimus> Mielestäni se oli aika osuva, no siis tilanne Aika lailla, aika lailla joo. Mutta meitähän ei kiinnosta mikään politiikka, vaan meitä kiinnostaa tärkeät asiat, eli elokuvat. Mikäs homma meillä tällä, tällä kertaa, Saku, on? Mitä elokuvaa nyt puidaan? Saatiin tuolta instagram storin puolelta ehdotuksena, ja aiemminkin tätä on taidettu meille nostaa esille tämmöinen kuin City of God vuodelta 2002, joissain yhteyksissä suomennettu myös Jumalten kaupunkina. Ja City of Godhan on mikä brasilialainen kaupunki, muistatko? Siis City of God, eikö se ole niinku kaupungin osa, mihin siinä tässä viitataan? Eli se on nimenomaan tämä, siis Rio de Janeiron siis osa-alue. Siis Rio de Janeiro, sehän, sehän, sehän on se joku suuruuden kaupunki tai joku. Joo, joo, kaupu, ri se osa joo Rio de Janeiro yrittää itsekin viitataan. Ja siellä faveloissa pyöritään tämmöinen äh, rikosdraama, aika rankka, rankka kuvaus. Ja tätä tosiaan meille ehdotti, Joonas tuolla Instagram että kiitokset sinne Joonakselle. Kyllä, kiitos Joonakselle. Ja sinne tosissaan minä tein semmoisen, kyselin vähän ihmisiltä, että mitä meidän pitäisi arvostella. Siellä tuli tosi hyviä elokuvia. Siellä tuli muun muassa tämmöinen kuin Into the Spider-Verse, tämä huikea animaatioelokuva. Niin sitten tuli Joonakselta sieltä myös palaute, että mitä sä ette katsoisi, mitä tämmöisiä lasten elokuvia, vaan <laughs> katsokaa tämä. Niin. Nyt me otettiin tästä vähän ihteemmin, niin otettiin nyt tästä heti. Katottiin tämmöinen oikein aikuisten elokuva, City of God. Niin, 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 City of God, Ei, Eikä ole juuri näin, että Spider-Man in the Spider-Verse, niin käytiin katto yhdessä elokuvissa. Käytiinkö? Kyllä, kyllä käytiin ja se pitää ihan ehdottomasti mahdollisimman nopeasti ottaa meidän tänne ruodintaan, koska helvetin hyvä elokuva oli. Tykkäsin tosi paljon, mutta... Uskalletaanko luvata, että tulee... Neljän seuraavan jakson puitteissa tulee tämä Spider-Verse. Kyllä, kyllä tämä nyt on sanottu narulle, joten siitä täytyy pitää kiinni. Mutta jotta me päästään joskus Into the Spider-Verseen, niin eka pitää kaluta City of Godin läpi. Ja eiköhän me lähetä vaan ne pidemmittä puheitta suoraan asiaan. A place where one man must infiltrate a war. On ollut suuri etuoikeus syntyä Suomeen ja vieläpä juuri vuosituhannen vaihteen tuntumassa. On ollut etuoikeus saada loistava kasvatus, hyvä peruskoulutus, kehittäviä harrastuksia, turvallinen kasvuympäristö sekä ennen kaikkea hyvällä tavalla innostavia roolimalleja. Välillä kannattaa pysähtyä ihan miettimään sitä. Kaikkialla tämä ei ole itsestäänselvyys millään tavalla, sillä köyhyyttä, rikollisuutta ja huonoja kasvualustoja maailmassa löytyy pilvin pimein. On ahdistavaa miettiä ikätovereita sellaisissa maissa, jossa esimerkiksi rikollisuus tai huumeet ottavat helposti niskapersotteen elämästä jo hyvin nuoresta iästä lähtien. Tätä on kuitenkin lähes mahdotonta osata kuvitella tai käsittää realistisesti sille, minkälaista henkilökohtaista kokemusta asiaan ei ole, saatikaan sitten 50 vuoden takaisissa ajoista. Elokuva City of God, Jumalan kaupunki, antaa kuitenkin realistisen kuvan siitä, minkälaista on ollut olla 1960-luvun lapsi Rio de Janeiron slummeissa. Kun rikollisuus ja huumeet ympäröivät sinua läpi lapsuuden, on raastavaa tehdä oikeita valintoja omien unelmiensa ja kaidan polun eteen. Ulospääsy on vaikeaa ja hyvät ja pahat teot sekoittuvat keskenään. Sanonta, jos juokset, peto saa kiinni, jos jäät, peto syö, kuvastaa kyseisen elokuvan tunnelmaa osuvasti. Jälleen kerran, Juuso, olet kyllä masteroinut tämän tuota, elokuvien tiivistämisen niin omanlaiskin taiteen lajiksi. Se oli erittäin, erittäin hienosti jälleen sanottu sinulta. Kiitos, kiitos. Yritin, yritin parhaani luoda tämmöisen niin kuin, oman kuuloisen kuvauksen tästä erittäin raflaavasta elokuvasta. Hyvä, jos maistuu. Joo, City of God meillä käsittelyssä, niin kuin tuossa sanottiin, niin tuli ehdotuksena Joonakselta ja vuodelta 2002 brasilialainen elokuva, rikosdraama, sekin taidettiin tuossa sanoa, Fernando Meirellesin ohjaama ja Katja Lundin apuohjaama, jos niin voi sanoa, elokuva. Braulio Mantovaani on kirjoittanut tämän, että tämä perustuu Paulo Linsin brasilialaisen kirjailijan kirjoittama kirjoittava kirjaan. Se on julkaistu 1997 ja se on tämmöinen semi-elämänkerrallinen kertomus äh, favelasta, slummi-alueelta, Brasiliasta ja Rio de Janeiron kaupungista, eli juuri Cidade Deus, de Deusista, mikä on myös tämä alkuperäisteoksen teoksen nimi. Ja siellä tuota, kirjassa seurataan nuorten elämää väkivallan ja, ja rikoksen maailmassa täällä vaikeilla alueilla Brasiliassa, sanotaan näin. Ja, ää, elokuva, elokuva seuraa kyllä hyvin, hyvin kirjaa siinä mielessä, että tässä on päähenkilönä meillä Rocket, jota esittää Kaksikin eri näyttelijää. Myöhemmässä vaiheessa tämmöinen kuin Alexandre Rodriguez muun muassa. Ja muita näyttelijöitä meillä tässä on Leo, Leandro Firmino ja Felipe Hagen. Jos nyt ei näyttelijät sano mitään, niin se ei haittaa, koska ei sano meillekään. Ja suuri osa näistä elokuvan näyttelijöistä oli oikein tämmöisiä slummilapsia, jopa otettu tältä samalta alueelta, mihin nämä elokuvan ja kirjan tapahtumat niin jos et, jos et tuttuja, niin se on tässä elokuvassa rikkaus, sitä kannattaa nauttia, kun tämän, tämän elokuvan katsoo. 2002 tullut, 2003 tullut sitten julkaistu maailmalla isommin, ja 2004 oli ihan neljän Oscar-ehdokkuuden -ehdok, tuota, ehdokkaana, ehdok oh, ehdokkuuden ehdokkaana, voiko noin sanoa, oli neljästi Oscar-ehdokkaana parhaasta ohjauksesta, sovitusta käsikirjoituksesta, kuvauksesta sekä leikkauksesta oli ehdolla, että ja täällä kun Wikipedia, aina yhtä luotettava Wikipedia lueskeli, niin tuota, ö, 2016 äänestettiin BBCn kyselyssä alkaneen vuosina 40 parhaan elokuvan joukkoon. Vastaajina oli 177 elokuvaa asiantuntija eri puolilta maailmaa, ja vuonna 2018 BBCn kansainvälinen asiantuntija raati äänesti sen kaikkien aikojen 50 parhaan ei-englanninkielisen elokuvan, elokuva joukkoon, eli puhutaan tota, todella niin suositusta ja hyvästä elokuvasta tässä. Ja, ja ehdottomasti ja nimenomaan todella hienot lähtökohdat tälle elokuvalle ja sitten, että miten tämä nousi tällaiseksi tota, todella todella pätkäksi. Ja tuohon on itse asiassa vähän semmoinen ikävä äh, sävy, kun äh, tosissaan tässä oli ihan muutama niin kuin oikea, oikea näyttelijä, Et tosissaan oli tosi paljon näitä niin kuin itse slummien lapsia ja vastaavia tähän niin kuin otettu mukaan, niin sitten Nämä viralliset näyttelijät, heille oli tarjottu tästä elokuvasta ennakkoon 10 000, että ne saa sen verran näistä rooleista, ja nämä oli totta kai ottanut ne vastaan, mutta sitten tämä tosissaan otti ihan semmoisen ennalta arvaamattoman käänteen ja nousi ihan järkyttäväksi suosituksi elo elokuvaksi niin kuin ympäri maailmaa, niin ne olisi niin noin 25 kertaa ainakin sen summan. Mutta Joo. nämä on näitä. Joo, ei, ei, varmaan, ei varmaan, silloin tuota arvanneet, miten massiiviseksi, massiiviseksi, tämä elokuva, elokuva kasvaakaan lopulta. Ja, äh, City of Guardia ei, ei tuota, palveluista oikein meinaa löytyä, että meidän Juusokin taisi sen katsella YouTubesta, mihin se on upattu englanninkielisellä teksteillä, eikä ollut juusa näin. Kyllä joo, sieltä ajattelin, että sen verran vanha leffa, niin näitä aika paljon porukka latailee tuonne niin ihan tämmöisille avoimille suoratoistoalustoille, niin sieltäpä minä sitten YouTubesta löysin enkuteksteille, niin sieltä voi käydä katsomassa. Joo, että nyt ei voida valittua suoratoista palvelusta sitten kellekään tätä suositella, mutta sitten kun tämän elokuvan jotakin kautta, mitä sitten katsotkaan, ostatko kenties jopa DVD, niin ja katsot sitä kautta, niin tuota, sitten selkeä voi katsoa Netflixistä tämmöisen dokumentin, kun City of God, 10 Years Later, mikä on tullut vuonna 2013, ja siinä kerrotaan näiden näyttelijöiden elämästä, mitä heille kuuluu, ja tämäkin tuli vasta tässä ainakin itselle vastaan, vasta kun tämä elokuva taas katsoi ja rupesin tutkimaan, niin semmoinen löytyy Netflixistä, ei ollut tuttu, aion kyllä sen ehdottomasti katsoa. Kyllä, samoin minä. Ja mitä tässä elokuvassa nyt sitten tapahtuu, niin tässä nyt jo vähän nousi esille noita juttuja, mutta tässä seurataan kahden tämmöisen pojan kasvutarinaa tällä Rio de Janeiron köyhässä kaupungin osassa nimeltään Sida de Deus. Ja tässä käsitellään niin kuin kahden vuosikymmenen ö, tota välistä aikaa, eli 60- ja 80-luvun välistä aikaa, jolloin nämä pojat niin kuin varttuu. Ja siinä ö, se, vähän niin kuin tuodaan sellaista kontrastia, että kaksi eri tyyppiä kasvaa niin erilaisiksi samoista tosi vaikeista lähtökohdista. Eli meillä täällä löytyy hahmot Rocket ja sitten Lil Dice, joka myöhemmin kasvaa ö, tai muuttaa nimensä Lil c taaksi. Vai C mikä Lil Che? Siis, ö, Joku tämmöinen se oli. Itse katsoin Suomen, Suomen, Suomen Noxilla, niin siinä se oli ainakin Lil C ei kun Lil Zeta, mutta sitten täällä tuota, muun muassa IMDBssä, kun katsoo tätä se niin siellä se on nimetty Lil Z, eli kai se riippuu, oletko nyt katsonut englanninkielisillä vai suomenkielisillä teksteillä, niin sanot, puhutaan hänestä Lil, Z, Lil Zeta, niin se on meille joo, mitä Lil Zin. Mutta tosissaan niin tämä toinen näistä, eli Lil Zeta, niin hän tulee kasvamaan suuren huumejengin pomoksi, ja sitten tämä toinen vähän laupeampi henkilö Rocket haluaa ryhtyä elämään rehellistä elämää ja ryhtyä ammattivalokuvaajaksi. Ja näiden kahden nuorukaisen tätä kasvutarinaa tässä seurataan, ja heidän elämään mahtuu totta kai paljon huumeita, murhaa, kuolemaa ja jatkuvaa rikollisuutta. Ja kuten Saku tuossa niin elokuva perustuu saman nimeä kantavaan romaaniin, jonka Paolo Lins on 97 vuonna julkaissut, ja nämä tapahtumat vähän netistä luin, niin sieltä löysin aika usein, että niin löysästi perustuu tosi tapahtumiin, eli ei, ei todellakaan täysin, mutta löysästi. Näin. Joo, varmaan semmoista perinteistä elokuva, elokuva, dramatisointia käytetty, käytetty hyväksi. Kirjaa en, en, ole siis itsekään lukenut, mutta kiinnostaa kyllä itse sekin niin kuin tämä dokumentti myös tästä elokuvasta. Ja hahmoja tässä ei hirveästi, niin taas semmoisia totta kai paljon hahmoja, mutta päähahmot tässä on Rocket ja Lil Dice ja myöhemmin Lil Z. Ja Rocket on tämä tämmöinen laupea, joka tykkää rauhasta ja haluaa ryhtyä valokuvaajaksi. Lil Dice on nuoruudesta asti ollut semmoinen jotenkin wannabe gangsteri ja se on mukaan rikollisuuteen ja siitä kasvaakin aika semmoinen kieroutunut paskiainen. Sitten täällä on, löytyy Benny, joka on Lil Dicein tämmöinen oikea käsi ihan sieltä lapsuudesta asti, joka alkaa sitten vanhemmalla iällä toimimaan tota, myös tämän Lil Zetan tämmöisenä oikeana kätenä näissä huumehommissa. Ja sitten yksi ratkaiseva tekijä on mielestäni vielä Knockout Ned, joka on rauhaa mies, jonka synkät puolet kaivataan elokuvassa väkisin esiin. Tuleeko muita vielä Saku mieleen, vai onko nämä neljä niin kuin ne ns. tärkeimmät hahmot? Siinä on ehkä tärkeimmät, mutta jos jossain vaiheessa meille tulee esille, en tiedä tuleeko, niin nostasin kuitenkin vielä Angelikan, joka on tämmöinen Rocketin ihalema äh, kaunis tyttö, joka jossain vaiheessa sitten päätyy Benin kanssa yhteen. Hän saattaa jossain vaiheessa nostaa esille Carrot, joka on yksi tämmöinen äh, toinen mafi, äh, mafian, anteeksi, kuin Favelan, että on tämmöinen pomo Carrot, ja sitten on myös tämä resy Trio, mikä elokuva alussa nousee esille, mihin kuuluu, kuuluu muun muassa, äh, tota, be, anteeksi, mihin on, kuuluu muun muassa Rocketin isoveli Goose ja sitten siihen kuuluu Shaggy ja Clipper. Että tämä tarina tavallaan, äh, aika alussa esit esitellään tämä resy Trio ja he ovat näiden pikkunilkkien sanotaan kovin, kovin pienestä pikkunilkeestä silloin 60-luvulla, kun elokuva alkaa. Kyllä, eli tosissaan tämä leffa lähtee liikkeelle siitä, että meille esitellään heti alkuun jovartunut varttunut Rocket, joka on tämmöisessä tosi ikävässä äh, pattitilanteessa tämmöisen vielä siinä vaiheessa tuntemattoman huumejengi ja poliisien välillä, ja siinä on siinä aika vaarallisen ollut, niin tilanne, ja heti kun tämä skenaario on meille esitelty, niin hypätään aikamatkalle 60-luvulle, jolloin Rocket oli vielä ihan tämmöinen pikkulapsi, ja sitten me päästään vähän niin kuin näkemään, että okei, miten tähän hommaan ollaan nyt päädytty, ja Rocket tutustui aika varhaisessa iässä tähän rikollisuuden maailmaan juuri sen takia, että kuten sä kun mainitsit, niin hänen isoveljensä Goose kuuluu The Tender Trio nimiseen rikollisporukkaan, joka ryöstelee rikkaampia ja sitten ne antaa puolet näistä ryöstötuloista niin näiden asuelujen niin köyhille. Eli tämmöinen Robin Hood kolmikko vähän niin kuin, jotka totta kai hirveän, se on aika likasta se toiminta, mutta kuitenkin jotain siinä on niin hyvyyttä. Mikä tuota, mikä, tämä oli suomennettu resytrioksi, mikä se oli englanniksi? Se, tender trio, tender niinku pihvi, oh, hyvä, mureja pihvi, mureja, mureja trio. Uh. <laughs> <laughs> Joo, ja siis he et, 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 niin ymmärtää, että pystyy, no ei taas pysty kerran samaistumaan, taas tällainen elokuva vähän niin kuin Devil All The Time tai mitä tässä meillä on aiemmin ollutkaan, että äh, haluaisi samaistua, mutta todella hankalaa se on, mutta että pystyy äh, tavallaan ymmärtämään näiden hahmojen motiivit, niin kuin tässä City of Godissakin, heillä on hankalaa ja elävät vaikeissa olosuhteissa, mutta että he Haluavat kuitenkin hyvää, ehkä turhankin paljon sitten itselleen sitä hyvää, mutta myös muille, että yrittävät jossain määrin myös auttaa tätä yhteisöä. Mutta kyllä. Siinä, siinä mielessä myös tämä on aika, aika haastava, haastava tapaustava elokuva, että ö, hyviä tyyppejä on, mutta sitten on myös näitä tämmöisiä todella pahoja tyyppejä, jotka ehkä luulevat tekemänsä hyvää, mutta eivät tee niin tietyistä hahmoista on todella, todella hankala pitää. Joo, joo, juuri se, että niin kuin sinä aikaisemmin sanoit, että tässä on tai se, että vähän niin kuin se ne hyviä ja pahoja tekojen raja on sellainen aika häilyvä, että, Kyllä. että totta kai sielläkin kaupungin osissa niin siellä on ihmisiä, jotka tekee rehellistä työtä, mutta kun se on kuitenkin Ö, semmoista aika kyyristelyä, siellä on ne huumejengit, missä liikkuu ne oikeat rahat, ja sitten on tämä ryöstely, ja tämmöinen on niinku sitä ihan arkea, niin sitten se on niinku se ehkä nopein tapa tuoda sitä tulosta sitten ja tehdä sitä jonkinlaista hyvää vähän niinku sinä sen pahan sijassa. Niin se on, se on kyllä, se oli aika raffia, sitä ei oikein pysty sille siihen mindstateen pääsemään, mutta hienosti se oli tässä tuotu esiin. Sitten tämän samaisen on touhien myötä me tutustaan tähän elokuvan toiseen päähenkilöön, eli Lil Diceen, joka on tämmöinen roketin ikäinen lapsukainen, mutta aika erilainen kuin Rocket nimittäin. Lil Dice on tämmöinen vannoutunut ö, pikkupoika, joka haluaa olla gangsteriksi, joten tämän myötä hän roikkuu tämän The Tender Trion mukana ja anoi itselleen vähän niin kuin semmoista pientä osaa näissä keikossa. Se haluaa päästä niin kuin siihen jengielämään mukaan ja sitten se aika nopeasti osoittautui ihan sairaaksi paskiaiseksi se Lil Dice, vaikka se on ihan pikkulapsi, sillä ne se yhdelle keikalle pääsi mukaan näiden kolmen herran kanssa, ja sitten se vähän niin kuin lö, ää, laimin löysi sitä omaa pientä osuutta siinä, että se piti olla tämmöinen varoittaja poika, että jos poliisit tulee, sitten se tyyli ampuu jonkun ikkunan rikki, että ne muut tajuaa ja lähtee karkkuun, mutta sitten se päättyykin murhaamaan ihan helvetisti ihmisiä, niin kuin pikkulapsena, ja se nauraa, ja se ampuu varmaan kymmenkunta, niin kuin, niin kuin talollisen verran ihmisiä vaan hengiltä. Se oli ihan järisyttävä, hyi helvetti. I, joo, se sanotaan, kun tämä tapahtuu siinä ensimmäisen vartin aikana, niin sanotaan, että kierrokset laitetaan aikalla tappiin ja odotukset, odotukset <laughs> en tiedä kasvaako ne vai laskeeko ne, mutta sanotaan, että järkyttävä, järkyttävä tapaus. Ja sitten kun tämä, tässä vaiheessa vielä Lil Dice myöhemmin sitten muuttaa nimensä Lil Jetaaks, niin tämä nauru, mistä juuri sanoitkin, niin aika, aika todella psykoottinen ja Joo. saattaa niinku tulla jopa ihan niinku uniasti tuo mm. nauru. Ja siis tietysti, että kun tämä on semmoinen keissi, että se voisi olla niinku joku, jos olisi ollut joku niistä kolmesta miehestä, jotka kuuluu tähän Tender Trio, niin se olisi ollut silleen, no niin, okei okay, perus, mutta kun se on tämmöinen pieni lapsi, niin hyi helvetti. Mulla jotenkin heti se, se, oli se hetki, että me tosiaan, että ok, tämä on tämmöinen elokuva, no niin kyllä ennen katsoisin tässä vaiheessa vaikka Spider-Man animaatio, <laughs> että tämä jää, niin jää pyörimään mieleen. Me tiesin se jo tässä vaiheessa, että nyt, nyt, nyt mennään syvin Joo, ja sitten kun tietää niin lähökseltä, että jossain määrin perustuu niin tosi tapahtumia ja miettii, että kymmenenvuotiaat on ollut sellaisia, tai ei kaikki kymmenenvuotiaat, mutta 10 vuotias voi olla sellainen, niin mm. terve. Juuri näin, ja tämän äh, teurastuksen myötä niin tämä pieni Lille Dice alkaa luomaan tämmöistä jo noin nuorena omaa pientä piiriään täällä kadulla juuri tämän ystävänsä Benin kanssa, ja äh, Rocket joutuu vähän näkemään, kun veli, veli tota sitten pakenee rikollismaailmaa, ja vastaavaa, ja sitten tässä kohdassa raflisti, eli aika karkeasti jotakuinkin, niin sitten tapahtuu kelausajassa eteenpäin, eli kun nämä on näitä lapsia ollut, niin ollaan oltu 60-luvulla, ja sitten ymmärtääkseni me hypätään sen 80-luvulle, kun nämä on semmoisia varhaisaikuisia sitten. Olla, oliko, oliko, se näin? Taitaa olla 70-luvulle, 70 mutta sinähän siinä, siinä tota, sitten näyttää, että mitä tälle räsytriolle tosiaan käy, että siihen Lil li, li, muun muassa liittyy isosti. Kyllä. Isosti mukaan, että äh, tässä Rasputri on eli Tender Tree, on, kuuluu tämä Goose, niin Zetahan muun mm. muassa ampuu tämän Goosin. Ja Shaggy, joka on tämän Zetan äh, kätyyrin tai oikean käden Benin isoveli, niin poliisi taas ampuu hänet. Ja tämä kolmas osapuoli kolmas Clip, Clipper. Clipper taitaa löytää, löytääkö uskonnon? Joo, joo hän, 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 hän menee sitten, hän vähän niin kuin saa tarpeeksi ja sanoo, että ei ole, hän tarvitse tässä, ja sitten se lähti tota kirkko kirkkohommiin. Joo, ja no siinä tosiaan, mä, mä en ole ihan sata varma, että onko se Rocketille niin kuin selvää, että mitä Lil Zeta on tehnyt hänen veljelle, eli murhannut hänet. Ehkä jossain vaiheessa sanoo kyllä, että, että, siinä on, että hän oli vastuussa tämän veljensä kuolemasta, mutta tuota, siinä on kyllä tuota, veljet aika eri päästä Eri päästä ja eri puusta veistetty Rocket ja tämä Goose, Goose on tämmöinen vaikuttaa itse varmalta komea nuori rikollinen ja sitten Rocket on tämmöinen vähän epävarma ujo, eikä oikein uskalla lähteä näihin touhuihin mukaan, mikä tietysti on tässä tapauksessa ehkä hyväkin asia. Mm, nimenomaan. Ja sitten kun tässä ollaan tämä lapsuusvaihe käsitelty läpi, niin sitten tapahtuu tämä, mistä ollaan aikaisemmin mainittu, eli Lil Daisista on tullut Lil Jet, ja hän on nyt tämä asualueen niin huumeringin kärjessä tämän ystävänsä Benin kanssa, eli he on niin kuin sieltä ihan lapsesta asti, mikä on aika just silleen karu, että noin niin kuin pienestä pitäen ne on imeytynyt siihen maailmaan mukaan, mutta sitten ne on niin kuin löytänyt se oman paikkasella huume huumejengien kärjestä, koska ne on tapattanut kaikki omat kilpailijat ja ne on semmoisia hyvin pelättyjä ja ö, niillä on auktoriteettia tässä ö, kaupungin osassa ja tosissaan roket ei tähän sekoiluun kuulu millään tavalla vaan hän hiisailee kaverittensa kanssa ja haaveilee neitsyyden menettämisestä ja valokuvaamisesta. Tämmöistä asioista, mistä jokainen niin, tota, teini-ikäinen poika niin haaveilee, niin niitä <laughs> asioita hän tekee viettää rannalla paljon aikaa ja pelailee siellä vähän ranta, rantafutista ja sitten Tuo, tota sit toisaalla niin tämä, no ehkä entiset kaverit, mutta sanotaan vastinparit parit, eli Liltseta ja Beni on ottanut sitten tämä huumen maailman täällä haltuunsa. Ja tässä tuota, Rocket, Rocket on elokuva kertonut tosiaan, niin tämä oli ainakin hienosti suomennettu, en tiedä sitten miten alkuperäinen tota, laini menee, mutta tässä oli suomennettu, kun kuvataan tätä, Liltse tai Benin, Benin nousua tänne huumemaailman kärkeen, niin siinä on tämmöinen kuin, jos trokaus olisi ollut laillista, Liltset olisi ollut vuoden mies. <laughs> se kertoo minusta niin aika, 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 osuvasti tämän, että miten, tuota, miten paljon tämä Liltset sai aikaa siellä, niin siellä tuota, favelassa näillä huume, huumebisneksillä. Se oli, se oli tosi hieno kontrasti mun mielestä just tuossa niin tämän Rocketin ja äh, tämän Lil Dicein myöhemmin Lil Zetan kohdalla, koska se oli minusta hienoa, että nämä oli esitelty samaan aikaan, samaan ikäisenä, ja sitten siinä just näytettiin, että miten erilleen, tai miten ääripäät näistä sitten tuli, vaikka ne on ihan samoista olosuhteista periaatteessa, niin se, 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 oli kyllä hyvin mielenkiintoinen, ja siis sanotaan, että se ei kyllä siitä helpota yhtään, että kuten tuossa mainittiin, niin Lille Zetalla on yksi kilpaileva jengi omansa kanssa, ja sitä johtaa tämä joka jo aiemmin tuolla henkilö, kohdassa hieman mainittiin, niin Carrot. Ja kuka tämä Carrot oikein nyt äh, Hän oli tämmöinen vaalea huumekeisari, voisiko näin häntä nimittää, täällä tota, Rio de Janeiro Ja jos tota, Benny ja Lil Zeta on Rocketille tämmöinen tietynlainen vastinpari, niin sitten Carrot on tälle kaksikolle, ainakin Lil Zetalle vastinpari, että... Äh, Carrot on Benin kanssa hyvissä väleissä ja sanokin jossain vaiheessa elokuva, että Beni on ainoa, ainoa, syy, miksi hänen kimppunsa ei käydä. Niin heillä on hyvät välit ja hänellä, hänellä on tämä huume-bisnes erilaisten kiemuraiden kautta, jotka tässä elokuvassa avataan, niin se on hallussa ja siitä tulee tämmöinen toinen voimatekijä täällä huumettaistelussa. Kyllä, ja tämä Carrot on vähän semmoinen vanhempi herrasmies, että, Juh, kyllä. Että jos, jos sanotaan, että li, jos Lil Zeta pyörii, olisiko ne jotain parikymppisiä tuossa ehkä No, Vähän alle. Niin, minä, minä luulen, en että ne on varmaan jotain vasta. niin kuin teini, teini-ikäistä tavallaan, alle, 20, 15 ja 20 väliin jotain, se tai sitä ikää. Joo, niin sitten carrot, carrot, varmaan pyörii siellä jossain kolmessa kybässä tai vastaavaa. Että... Suurin piirtein joo. Mm, mutta tosissaan äh se oli semmoinen tilanne, että toi Beni oli vähän semmoinen, se on vähän semmoinen rauhoitteleva tekijä, koska tuo Lil Jet on ihan käytännössä sekaisin, koska se on niin kierrotunut ja semmoinen, että se näkee väkivallan ainoana ratkaisuna pitää se oma paikka, niin sitten se olisi halunnut jo tappaa tämän Carrotin jo pitkä aika sitten, mutta sitten tämä Beni on vähän niin kuin ollut se jarruttava tekijä, että sanonut, että ei nyt, älä nyt lähde tekemään niin, että pidetään tämä nyt hengissä ja kun niillä oli hyvät välit sitten Carrotin kanssa ja vastaava, mutta sitten tapahtuu semmoinen homma, että Beni tosissaan saa tämmöisen äh, kauniin neidon rinnalleen, koska äh, mikä hänen nimi oli? Oliko se Angelika? Joo, se oli tämä Angelika, josta puhuttiin alussa. Kyllä, niin hän oli tämmöinen kaunis nainen, johon eka Lil Zeta vähän niin kuin ihastui, mutta sitten minun mielestä oli hauska, kun Rocket, joka tosissaan kertoi, niin sitten se sanoi, että, kun, äh, että toi Lil ei saa kun se niin ruma. <lopuhu> Ja onhan se, kyllä Joo. hirveän näköinen äijä. Joo, siis tää, et, hän taisi yksinkertaisesti se faktaksi, että hän on niin niin se ei saa ketään, niin joo, siis joo, totta, totta. Mutta sitten käy sillä tavalla, että Beni sitten, tai tämä Angelika löytää sitten se Beni luoksi, koska Beni on himopideetty, Beni on semmoinen, joka vähän niin kuin huolehtii kaikista, ja sitten se ei aiheuta mitään semmoisia ylimääräisiä häirikkötilanteita, vaan se on semmoinen niin kuin kaikkien pitämä tyyppi, ja vähän niin kuin sille hyvässä mainessa oleva tämmöinen huume, huumeveikkonen niin tota sit se niinku rakastuu palavasti ja sitten hän haluaa niinku tän tyttöystävän kanssa pois näistä muu huumehommista ja tota sitten hänelle pidetään tämmöiset läksiäsjuhlat, että hei hei Beni ja sitten tottakai Lil Jeta ei oikein siitä pidä, koska ei oikein käsi lähtenyt pois, mutta se kuitenkin ilmeisesti oli niinku hyväksynyt asian ja sitten kuten voi olettaa, niin tämmösellä huumeparoneilla ei, niillä on aika paljon niinku vihamiehiä että kaikki ei ole pelkästään ystäviä, niin sitten sinne tulee tämä Blacky, tai se hänen nimi, mikä on yksi tämmöinen toimija myös tuolla huvepiirissä, niin sitten se niin koitti siellä juhlissa salaa tappaa tota Lil Zetan, mutta sitten totta kai, kuten voi olettaa, niin strobovalujen välikkyessä niin luoti osuu sitten Beniin, ja sehän se on sitten Benin loppu se. Joo, niin kuin tuossa Blacky mainittiin, niin hän on siis yksi näistä en sano sadoista, yksi näistä kymmenistä sivuhahmoista, joita elokuvissa, elokuvassa on, me ei niitä kaikkia lähdetä esittelemään, että juoni on tavallaan semmoinen junanlailla etenevä, mutta tässä käydään aina pienillä sivu, sivuraiteilla sitten, näitä hahmoja tulee, hahmokavalkaadi on aika laaja tässä elokuvassa, ja Black on tosiaan yksi, yksi näistä hahmoista, ja, ö, tuli mieleen tästä, että, tässä, että Benin ja Lil Zetan ehkä voisi tavallaan niin kiteyttää sille, että Beni on tämmöinen suhteellisen lupsakka, ö, pilvenpössyttelijä, ja Lil Zeta on sitten tämmöinen omia kokaineja ja muita aineita käyttävä sekoboltsi, joka himoaa sitä valtaa ehkä enemmän, mitä Beni. Kyllä. Ja sitten Benille, Benille käy hassusti, niin äh, sanotaan, että se ei ainakaan helpota tätä Lil Zetan niin kohtaloa, sanotaanko näin. Juuri näin ja sitten samaan syssyyn täällä juhlissa niin nyt tuodaan esille tämä yksi henkilö, joka tuolla myös mainittiin eli Knockout Ned. Eli täällä samoissa juhlissa niin sitten tämä, en ihan tarkalleen muista miten se tilanne eteli, mutta tämä Lil Jet sitten se niin kuin nöyryttää tätä Knockout Nedia siellä, joka on tämmöinen hyvin rauhassa henkilö se on vähän niin kuin että se ei halua yhtään mukaan niihin väkivaltahommiin, mutta sitten se nöyryttää tätä ja sillä Benin juhlissa, ennen kuin siis Beni kuolee. Ja sitten lopulta illan päätteeksi Kirsi Kakakuun päälle, niin tämä päättää porukalla raiskata sen Nedin vaimon, ja ne pakottaa Nedin kahtoon tämän. Niin tämän myötä sitten myös Nedi pääsee tähän kunnolla mukaan, ja hän vähän niin kuin totta kai ottaa tästä kierroksia ja sitten se kaivautuu pakolla se väkivaltainen puoli hänestä esiin ja hän liittyy karotin joukkoihin ja nythän meillä on soppa valmis, koska Beni on kuollut, mikä ei enää estä, tätä tämä jengisota voisi alkaa. Nedi on nyt karotin puolella, koska Nedi haluaa totta kai nyt saada Lil Zetin hengiltä ja sittenpä tämä aika lailla Nedi on se tekijä, joka virallisesti aloittaa tämän sodan näiden jengin välillä, kun hän tappaa yhden Lil Zetin tyypeistä. Ja Sittenpä, sitten se on, sit se on menoa. Joo, että se on aika yllättävää, että se on lopulta se eskalaattori, siinä on Ned, että Ned esitellään tässä elokuvassa aiemmin, hän on bussissa töissä siinä vaiheessa, ja hän tapaa täällä bussissa Rocketin, ja hänen ystävänsä Rocket on siis tämmöinen nynnykkä, voisi sanoa, ja hän ei ole halunnut flirt, flirttailla tämän rikollisuuden kanssa, mutta kerran hän meinaa, hänellä on pyssy mukana, ja hän aikoo ryöstää bussista rahat, mutta siellä on Ned. Ned sitten ja poille tulee pupupöksy niin sanotusti. Ned on siis tämmöinen entinen ammattisotilas, joka kertoo, että ei ole, ei ole ennen tai mitään muuta duunia saanut, että pääsi sitten bussiin, bussiin, hommiin ja halusi viettää tämmöistä yksinkertaista elämää, mutta tämä sitten tavallaan selittää tätä Nedin ase- aseenkäsittelytaitoa ja että hänellä on tämmöistä militaarista osaamista ja sitten se tässä elokuvassa näkyykin, kun hänen naisystävänsä vai vaimokooli raiskataan ja veli ja setä taidetaan tai ampua Lilsetä tai jengin toimesta, niin mm. sitten tämä eskaloituu, ja meidän varsinainen päähahmo, jota minä pidän ä, elokuva kertoja totta kai, ja varsinainen, varsinaisena päähahmona, niin tota, Rocket kertoo, että hän sitten lähtee vähän tätä hommaa, hommaa pakoon, ja niin kuin Juuso tullaan aiemmin sanoi, niin hänen olemassa oli tulla valokuvaajaksi, ja hän kertoo tässä, että hän joutuu aloittamaan pohjalta niin kuin kaikki mestarit, eli hän lähtee jakamaan lehtiä, ja totta kai, koska hän on poika nuori poika Favelasta, niin no, erinäisten käänteiden kautta jälleen hän tota, saa kameran käteensä, ja hän päätyy ottamaan kuvia tästä Lil Zetan jengistä, ja ne sitten päätyvät tänne, le, päätyvät tänne lehteen, lehteensä, joka tota, jakeli, jakajana Rocket toimii, ja taas sattumia kääntejä tulee, ja Rocket sitten saa tota, nimensä lehteen, ja saa ihan etusivun kuvat, ja mikä parasta? menettää poikuutensa. Oi, hyvä, hyvä roket. On se äijä. Niin se sieltä lehden ö, tuolta toimituksesta löyti tämmöisen naisen, joka sitten selvästi vähän kiinnostui roketista. Ja sitä, ei, sitä ei sen enempää sinne käsitelty, mutta roket kertoi näin sanoa, että tässä, tässä, sitten lähti. Ja kyllä minä sinne vähän taputin, että anna mennä. Joo, oli, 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 oli tota, hyvä hetki. Ja sitten tässä kun pian päädytään, kun roket lähtee kuvailemaan tänne, slummeihin taas, niin tässä päädytään tähän elokuvan ihan ensimmäiseen kohtaukseen, mistä Juuso olla sanoikin, että Rocket on tiukassa tilanteessa poliisien ja jengin välissä ja tähän liittyy vahvasti Kana, joka toimii tämän elokuvan monissa julisteissa ja muun mm. muassa DVDn kannessa tämä, en tiedä onko kyseinen Kana, mutta Kana liittyy tähän kuitenkin ja sota on käydessä. sanotaanko näin. Juuri niin, että tämä Rocket, kun se äö, Lil Zeta oli jostain niin kuin tämän Benin kautta sitten vähän niin kuin ohimenneen tutustunut tähän Rockettiin, niin sitten se myös pyytää, että Rocket saisi ottaa paljon kuvia tästä hänen jengistä, ja just sitten, että Rockethan pelkäsi sitä, että kun se ilman roketin lupaa julkaistiin se Lil Zetan kuva siinä lehdessä, että se pelkästään on okay, että nyt se Zeta vaan tappaa sen, että se ei ole halunnut tuota julkisuutta, mutta sitten se olikin ihan toisinpäin, että se Zeta oli ihan mielissä siitä, että se näyttää niin pelottavalta ja kaikki näkee sen lehden ja näin. Niin sitten siinä tapahtuu just tämä, että sitten roket on vähän niin kuin siellä se, tämän fiaskon jälkeen sitten jatkaa tätä kuvailuhommaa ja sitten päätyy tähän, että ympyrä vähän niin sulkeutuu ja palataan siihen kohtaukseen, mistä elokuva alkoi, eli sota on juuri alkamassa, siellä on poliiseja, siellä on nämä jengit, ja sitten siellä kaiken keskellä sattumalta kanaa yrittää pyydystää meidän rokeet kameran kanssa, ja sitten, sitten alkaa mitään aikaa, aikamoiset mähinät, ja se oli, se oli, aika, aika raakaa katsottava. Ja yksi fun fact muuten, että tässä kun Taisi olla Carrotin jengi, kun ne valmistautui tähän sotaan, eli hieman ennen tätä, niin tota, siinä on sellainen kohtaus, missä ne rukoilee, niin tota, se koko huumejengi, niin siis tämä ei ollut millään tavalla käsikirjoitettu, vaan niin kuin on jo aikaisemmin pari kertaa mainittu, että siellä oli siis ihmisiä, tässä elokuvassa mukana, jotka on oikeasti kotoisin sieltä, niin siellä pikkupoika oli tullut kysymään ohjaajalta, että, että voidaanko rukoilla, että, että kun se on oikeasti ollut näissä huumeringeissä mukana, niin pienessä on nähnyt, että aina ennen tämmöistä isoa konfliktia, niin ne on rukoillut niin kuin porukassa. Niin sitten se oli vastannut se ohjaaja, että no niin, anna mennä, että, että kerro ja näytä ja te, tehkää niin kuin tekin sitten oikeassa elämässä. Siis ne rukoilija se kuvaattiin, mikä oli minusta ihan helvetin hieno juttu. Tai jotenkin Joo, se toimii toimi hienosti, kun elokuvan nimi on City of God ja jossain siellä kaukaisuudessa niin Kristus Patsas ö, vartioi kaupunkia ja näitäkin ihmisiä, niin se oli tavallaan hieno, hieno hetki se rukoilu, rukoilukohtaus siinä. Mutta kuitenkin kun sota on ylimmillään, niin siellä sitten tota, carrot, carrot taidetaan pidättää ja rock, ää, anteeksi, anteeksi, Lil' Zetaa pidätetään ja toisaalla Ned, Ned, pääsee hengestään tämmöisen nuoren, nuoren, hänen oman jengiläisensä, nuoren pojan tuota, ampumana, ja sitten nämä Carrot ja Lil Zetalla istutetaan samaan, samaan poliisiautoon istumaan, ja poliiseilla on kanakynettävänä Lil Zetan kanssa, kun hänellä on tämmöisiä maksamattomia pyssyköitä, koska Lil Zetalla rahat oli vähissä, mutta sotaa varten piti aseistusta saada, niin Lil Zeta sitten päästään vapaaksi, mutta hän edes käy aika lailla samanlainen kohtalo, mitä Nedille, ne eli hänen omat jengiläisensä, tämmöinen nuorisojengi kuin Kakrut, näin oli suomennettu, Kakrut vai Kakart, tai sillä Kakrut suomennettu, niin nämä pojat sitten päästävät Liltsetan, Lil hengiltä, ja tässä tulee tavallaan tämä slummien kiertokulku sitten täyteen, että niin nuoret, nuoret, päästävät nämä suhteellisen nuoret johtajat toisaalta, mutta vielä nuoremmat kuitenkin päästävät heidät hengiltä, ja sitten Rocket sattuu tietysti olemaan täällä paikalla ja slummit tuntien ja hän sitten ottaa nämä kuvat ja kertoo sinne kertoja äänen ominaisuudessa, että nämä kuvat tekevät hänestä staran ja näillä hän tulee tekemään tai takomaan, takomaan rautaa ja saamaan mammona. Kyllä juuri näin, että se oli hyvin, hyvin vaikuttavaa, että miten se ympyrästä sulkeutui, että nämä pienet lapset sitten tämän teki kunnon, kunnon näkkärin näköisen tästä Lil taasta, kun ne apu ihan täyteen reikiä, se oli se raffi, ja siinä kun näytettiin oikein, oikein läheltä sitten, kun Rocket kuvasi ruumista, ja, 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 sitten nämä lapset lähti sitä sitten pois, mihin elokuva itse asiassa sitten tota, päättyykin, niin nämä, tämä lapsiporukka, jotka oli näitä kakruja, taisi olla englanniksi, olisiko ne ollut Runs nimellä tai joku, joku tämmöinen, niin sitten ne kä oli kävelemässä pois, ja sitten ne puhuu, että kenet kaikki ne aikoo tappaa, jotta sitten ne nousee taas taas sitten ylemmälle jalustalle, vähän niin kuin miten Lil Dice silloin ollessa nuori, kun teki tämän hirveän teon ja tappoi nämä ihmiset, mutta siihen, siihen kuvaan sitten pikkuhiljaa elokuva päättyy ja Rocket selvisi, mikä oli kuitenkin jollain tavalla onnellinen loppu, mutta ei se, ei se jotenkin onnelliselta kyllä tuntunut, ei ollut hyvä mieli tämän elokuvan jälkeen. Ei tosiaan ollut, että se mietti sitä kertakulkua, että vuodet ehkä vaihtuu ja hahmot vaihtuu, tai nimet vaihtuu täällä, mutta että pysyy kuitenkin pääpiirteettä ja samanlaisena siellä slummissa, ja varmaan sillä vielä halutaan korostaa tätä omaa elämänkerrallisuutta ja tapahtuviin perustuvuutta, kun lopputekstien aikana sitten näytetään tämmöinen televisiohaastattelu, missä on tämä Tyrmäjä Ned, tyrmäen Ned, tai hänen esikuvansa ainakin tässä tällaisessa samanlaisessa, tismalen samanlaisessa televisiohaastattelussa, mikä on rekonstruoitu sitten tähän elokuvankin kohtaukseksi, että hän kertoo, että hänet on pidätetty, mutta Liltseta poliisit eivät halua ottaa kiinni, ja hän on istunut jo kolme kertaa vankilassa, mutta toista ei haluta ollenkaan, ollenkaan vangita, niin tämä tota niin kuin sanoin, niin alle jotenkin entisestään tätä ja ihan sai kylmät väret tulemaan. Kyllä oli värisyttävä ja kylmiä väreitä aiheuttava elokuva ylipäätään, mutta nyt mennään tarkempiin arvosteluihin, katsotaan vähän, että mitä netissä on sanottu, ja mitä me sanotaan, totta kai sehän teitä kiinnostaa, ja mitkä helvetin IMDB tai vastaavasti meidän mielipide, Juusan ja Sakun, niin eiköhän vaan mennä suoraan sinne. Minä voin aloittaa täältä IMDP-puolelta perinteiseen tyyliin. 8,6 arvosana, eli todella, todella kovaa. 691 000 rapiat arvosteluja annettu. 79 metaskorre tällä elokuvalla, mikä on myös aika kova ammattiarvostelujen keskuudessa. 33 ammattikriitikkojen arvostelua löytyy täältä IMDBstä, ja tämä on Top Rated Movies 250 listalla, vai mikä se nyt täällä IMDbissä onkaan, niin siellä on 22 tämä elokuva, eli tämä, tässäkin on todella, todella arvostettu elokuva kyseessä. Entäs Rotten Tomatoes? No se RTS on kanssa ihan naurettavat statsit tällä kriitikoita 162 kappaletta, 91 prossaa sadasta, eli fresh certified totta kai, katsojilta 97 pinnaa sadasta, ja tässä oli 252 000 arvostelijaa, eli ihan siis järisyttävät arvostelut saanut tämä pätkä. Ja miten sitten Saku sinulla itsellä, mitä tässä oli sinun mielestä hyvää, huonoa, ja paljonko itse annoit eh, nollasta kymppiin tälle arvosnaksi? Hyviä, hyviä asioita. Ehdottomasti kuvaus ja leikkaus, mistä tätä elokuvaa onkin kehuttu. Tässä oli todella hienoja kuvaa kuvakuvassa kuvia, ihan monta. Niitä tuli lähes niin yököttövyyteen asti. Itse tykkään niistä, ne toimi. Totta kai tämä autenttisuus myös näiden näyttelijöiden myötä, kun niitä näyttelijöitä on siltä slummista otettu, niin se toi ehdottomasti lisää tähän elokuvaan. Ja tykkäsin myös, miten tässä niin kuin sanoin tuossa jossain välissä arvostelua, että tämä elokuva eteni tavallaan, tarina eteni kuin junalla, jossa käytiin sitten välillä näillä pysäkeillä, pysäkeillä muualla, mutta ja vaikka puhutaan Portugalia, niin kuin Brasilissa ollaan, puhutaan Portugalia, niin silti siinä on jotenkin helppo pysyä mukana tavallaan, vaikka koukeroita tulee hirveä määrä, se on hyvä elokuvan merkki, että se ei kuitenkaan liikaa heitä sua <hä>, junaan alle, <hä>, se liika liikaa yritä <hä>, wow. heittää po pois, pois niiltä raiteilta, vaan se, py pitää, se pysyy siinä punaisessa langassa kiinni, niin tuota, no, voisin tiivistää, että paket paketti pysyy hyvin kasassa, ja ymmärrän kyllä jossain määrin nämä 8.6, mitä Rotten Tomatoes oli on todella kovat arvostelut, öö, Taisin taharttuvalle miele antaa kahdeksan ja tälle annan tällaisen kuin 7.7. Että mä en lähde ihan niin kovilla mitä nyt tuolla internetin ihmisissä maailmassa. Tässä ei tavallaan ole mitään, mitään vikaa, mutta äh, ehkä juuri se, että mitä aiemminkin joidenkin elokuvien kohdalla meillä on ollut, että ei jätä semmoista hyvää mieltä ja ei välttämättä semmoista, että haluaisi ihan kohta katsella tämän uudestaan, mutta en mä oikein tiedä. Uppoa hyvin, mutta en nyt tähden rankkaamaan niin kuin ihan omien lempielokuvien joukkoon kuitenkaan. Joo, itsellä vähän samoilla linjoilla. Plussia, erittäin aito tai niin aido oloinen pätkä. Aitojen ihmisten hyödyntäminen oli ihan helkkari hyvä tapa luoda tätä aitoutta. Sitten tässä niin oli paljon erilaisia tunteita tätä elokuvaa läpi, kun sen katto. Ja sitten oli tosi sellainen kaunistelematon kuvaus tästä kyseisestä ajanjaksosta kyseisessä paikassa. Niin tästä sai tosi hyvän semmoisen pienen raapusun että minkälaista se olisi voinut olla, jos tuonne olisi syntynyt tuohon aikaan. Ja sitten no miinuksia minulla on just se, että tästä jää ihan helvetin paska fiilis, mikä on semmoinen, mitä mie ensisijaisesti hae elokuista. vaikka se on tosi hyvä elokuvan merkki, että se jää pyörimään päähän ja se tuo niin vahvoja tunteita, mutta se, että mie en, niin kuin, mie en hae elokuvalta sitä, että että jaa, no tuijotanpa seinää jälkeen 15 minuuttia että mitä elämä on, ihmiset on ihan perseitä, kaikki on paskaa. <lopitukseen> sitä me niin kuin hae elokuvilta, niin se oli vähän semmoinen, mutta tosissaan niin kuin sanoin, eri se elokuvan äh, tota, merkki tämä. Ja sitten itselle taas, niin kuin sinä sanoit, että se tykkäsit leikkauksista ja tästä, niin minä sanoin, että vähän ne semmoiset ihan helkkarin nopeat leikkaukset ja semmoiset sekaavat sekvenssit, ne oli vähän semmoisia, mistä minä niin paljon ehkä, ehkä välitä, niin se oli itselle vähän semmonen miinus. Ja sitten se just tämä kielimuuri sille, että tämmönen Hollywood-elokuvia kuluttava ihminen kun olen, niin sitten hetki meni, että siihen niinku tottu. Ja sitten tosissaan, jos tuli heittoa ees sun taas sun ajassa, niin sitten se oli vähän semmonen jarruttavaa tekijä siellä, ja vielä kun Portugali on niin se, mitä ei hirveästi niin kuin, tuu elokuvissa kuultu, niin sit se hetki aikaa meni siihen, mutta kyllä siihen tottu. Ja itse annan tälle elokuvalle seitsemän puoli kymmenen, vähän samoista syistä, eri omana siis ymmärrän täysin näin, että miksi tämä on saanut näin hyvät arvostelut, mutta tämä loi liikaa semmoisia tunteita, mitä minä en ehkä haluan, niin tota... en tiedä, vähän liian aito, liian aito, <laughs> <Ahista>. <laughs> Joo, siis joo, jo. Hyvin, hyvin sanottu. Ja toki okay. itse äh, hyvin noussut esille, tuolle, että Portugali ei tule hirveästi elokuvissa niin Se on kyllä totta, aika vähän tulee katsettua portugilaisia ja brasililaisia elokuvia, pitää ehkä niitäkin katsoa enemmän. Mutta kun meillä on nyt ollut tämmöisiä aika äh, raffeja ja äh, raakoja ja aitoja nämä meidän elokuvat tavallaan ja äh, aiheet, niin ehkä me seuraavan kerran katsotaan jotain, jotain hömpää Tai sitten ei, ehkä pitäisi katsella jossain välissä, mutta... Jälleen kerran voidaan, tai uskon, että voidaan, voin sanoa näin, että voidaan molemmat kyllä vahvasti suositella, että kannattaa tämä City of God ehdot, ehdot, ehdottomasti katsoa kyllä. Kyllä, ja se on helposti löydettyvässä vaikka sieltä YouTubesta. Ja hei, me löysin tästä ihan täydellisen yhden lauseen niin kuin arvion tai tämmöisen kommentin tästä elokuvasta, ja se kuuluu näin. Difficult to watch, but hard to look away from. Minusta se oli tosi hienosti sanottu. Ihan täysin. Minun kohdalla piti täysin paikka. Tuli helvetin vaikea katsoa, mutta se oli silti pakko katsoa tuohon lauseeseen on varmaan aika hyvä, tämäkin arvostelu lopettaa, mä luulen. Aivan, aivan erinomaisen hyvä lopettaa tähän. Kiitos minun puolesta, minä olin Juuso, kiitos sinulle Saku, kiitos kaikki kuulijat ja hei, nyt on suuri ilmoitus, meidät löytää Spotifysta, halleluja hellä tunteita, ei tarvi enää YouTubesta, koska YouTubehan on esimerkiksi puhelinta, jos käyttäen se aivan perseestä, sitä ei voi laittaa kivasti taskuun näyttö kiinni, niin nyt, nyt, meitä voi kuunnella Spotifysta, sieltä löytyy Leffatutka nimellä ja kaikki jaksot tulee sinne, käykää ihmeessä sieltä kuuntelemassa ja pistäkää meille arvosteluita ihan mistä elokuvista vaan, pistäkää Dokkereista, pistäkää vaikka niistä portugalilaisista elokuvista tai portugalikielisistä elokuvista, jos haluatte, niin me katsotaan niitä ja Tehdään, tehdään jaksoja, tehdään kaikkea ja Tämä oli erittäin mukavaa taas kerran. Oli kyllä. Kiitoksia vielä yhden kerran Joonakselle suosituksesta ja kiitos sinulle, Juuso, taas yhdestä jaksosta. Kiitos tosi paljon, Saku sinulle. Ja vielä mainitsen leffatutkalla, at gmail.com tai meidän nettisujen kautta, joka linkki löytyy meidän Instagramista, niin käykää sieltä laittaa meille arvosteluvinkkejä. Nyt ei kuin ensi kertaa.